Muistatteko se joulun jälkeen, kun tehtiin chicharronesa ja porsaan kamarasta? Ja tässä meillä on possun kylkeä kunnon palanen ja se on nahalla. Ja se on tärkeää sen takia, että chicharronesiin tarvitaan ehdottomasti tämä nahka. Tähän hommaan on muutama eri tapa tehdä, mutta mä esittelen tänään omani. Eli lähdetään siitä, että tehdään tällaisia ihan pieniä viiltoja tähän nahkaan ensimmäisenä. Tää antaa pikkasen enemmän tekstuuria ja näköä tälle meidän aterialle. Ei oikeastaan tuo muuta lisäarvoa ja on hyvinkin vapaaehtoinen steppi, mutta itse tykkään, että meidän chicharronesit näyttää hauskalta. Tehdään ne myös näin päin. Ja nyt kun tehdään nahasta rapeeta, olisi hyvin tärkeää, että se nahka on myös kuiva siinä kohtaa. Mutta mä nyt en tänään stressaa siitä ihan liikoja. Eli mä tuun heittää tähän päälle ihan pikkasen suolaa, tommosen pienen kerroksen. Ja sitten vartin päästä tuun tähän ja kuivaan ton suolan pois. Se nostaa vähän noita nesteitä tuohon ylös. Näin. Ja jos haluat oikein vimosen päälle tehdä, niin pistä vaikka jääkaappiin tää nahkapuoli paljaana yöksi, niin se pikkasen tosta kuivahtaa. Tai sitten pienellä lämmöllä tonne uuniin, niin se myös kuivattaa tää nahkaa. Mutta niin kuin sanoin, niin mä en tänään stressaa tästä liikoja. Nyt annetaan tälle vartti ja sillä välin tehdään muita juttuja. Sitten tällä välin vesi kiehumaan. Ja kattokaa, tossa te näette, kun toi suolan ansiosta toi neste nousee tohon pintaan. Sitten otetaan meidän possu ja tehdään siitä tällaisia pitkittäin leikattuja viipaleita. Eli tosta vaan. Tällaisia viipaleita nyt tästä loppupalasta myös. Näin. Ja nyt meillä on tällaisia siistejä suikaleita tässä. Sitten heitellään meidän possut tänne kiehuvaan veteen. Sinne vähän suolaa perään. Ja nyt annetaan kiehua noin puoli tuntia. Sitten heitetään tänne kehiin vielä vähän ruokasoodaa. Ja ei muuta kuin annetaan kiehua. Sitten kun on parikymmentä minuuttia mennyt, niin noukitaan nämä meidän porsaan palat täältä liemestä. Näin. Tuolta voi ottaa nyt tämän lämmön pois. Ja nyt annetaan näiden viilentyä tässä semmonen 15-20 minuuttia. Ja sillä välin pistää öljylämpeneet tonne meidän rasvakeittimeen. Okei, 160 astetta öljy. Pari palaa kerrallaan, ettei mene liikaa. Sinne vaan. 10 minuuttia alkuun. Kymmenen minuuttia mennyt. Ensimmäinen erä lauteille. Eli tuolta vaan otetaan noin tulevat chicharronesit öljystä. Tohon vähän kuivahtaa, katsokaa mitä näyttää. Oh yes. Seuraava erä enää. 10 minuuttia, 160 astetta. Seuraava erä. Valmista. Sieltä vaan lauteille kuivuu. Nyt öljyn lämpö 185. Ja sinne vaan paistumaan takas. Mä teen tänään vaan kaksi. Luulen, että tossa menee semmonen 6-7 minuuttia. Siinä, hyvät naiset ja herrat, alkaa olla sitä rapeutta, mitä me haetaan. Nyt otetaan meidän chicharronesit täältä öljystä kuivumaan hetkeksi tuohon saman tien suolaa päälle. Kattokaa miltä ne näyttää. Nyt chicharronesit hetkeksi sivuun ja keskitytään meidän guakkiin. Eli guacamole on yksi tämän aterian ehdoton kulmakivi ja se tulee syntymään näistä ainesosista helpostikin. Ihan ekaan otetaan puolikas sipuli. Itse asiassa mä en tarvi edes puolikasta, mä otan tommosen neljäsosan. Tää ihan pieneksi. Pistää mortteliin. Yksi alapeno.
sinne vaan. Avokado 4 osaan. Siitä lähtee helposti kivi. Helppo kuoria. Samaan paikkaan vaan kaikki. Korianteria. Limen mehu. Sitten vaan tehdään kuokki. Pieni suola. Ei haluta kovin suolasta tästä. Sitten maistetaan. Oh yeah. Aivan saaterin hyvää kuokkia. Ei kai tämä vaadi kuin lautaselle laittoa. Eli siitä chicharronesit. Sieltä guacamole ihan kunnon satsi tuohon viereen. Voidaan ripotella vähän korianteria vielä tuohon päälle. Lime. Tosta vaan koristeeksi. Ja kattokaa tätä. Se on sen näköinen ateria ja kuunnelkaapas tätä. Onko muuten rapee? Oh. Onko juicy? Tosta guakin kanssa. Miksi ihmiset ei puhu chicharronesta Suomessa? Siis tää haastaa jopa wingsit. Ihan törkeä hyvää. Nyt ihan oikeesti. Jos mulla olisi wings ravintola, niin mä ehdottomasti pistäisin chicharronesit sinne menuun. Nää on suhteellisen halpoja tehdä. Valmistusmenetelmä wingsien kanssa lähes yhtäläinen. Ja siis tullaan koittaa jossain vaiheessa vielä tällä kanavalla, että miten tää uppoo wings kastikkien kanssa, mutta ainakin tämmösen raikkaan guakin kanssa aivan mahtavasti. Ja nämä tämmöiset lihaisemmat palat antaa oikeasti balanssia tällaiselle rasvaselle mätölle. Eli tätä on kiva syödä, kun tässä on se rasvan sekä nahan lisäksi vielä tota lihaakin vähän. Mut jes, kiitos paljon, jos katsoit tänne asti. Pistä kommenttia alle, jos joskus kuulet, että jossain raflassa saa chicharroneja. Mä en ole nimittäin ainakaan Suomessa omasta mielestäni kuullut, mutta ei muuta kuin seuraavia jaksoja, seuraavia seikkailuja. Se on adios! Whew. Oh yes. Suorastaan fantastinen mättö. Tää on tämmönen hyvä katuruoka myös. Jos haluat yllättää ystäväpiiriä vaikka pienellä vähän erilaisella alkupalasnäkillä, niin tee tällaisia. Nää on halpoja tehdä. Leikkaa pieniä palasia ja ei muuta kuin ääntä kohti. Tää on 9.5/5.